Autokilpailutus on täysin uudenlainen ja helppo tapa tehdä hyvät autokaupat. Me kilpailutamme ja neuvomme asiakkaitemme löytämään uuden auton parhaaseen mahdolliseen hintaan. Kaikki tarjouksemme tulevat valtuutetulta merkkiliikkeeltä ja myös kaupanteko hoituu luotettavasti autoliikkeessä. Autokilpailutus toimii siis ainoastaan tarjousten välittäjänä. Toimintamme perustuu autoliikkeeltä saatavaan kontaktipalkkioon, jonka ansiosta olemme voineet pitää palvelun ilmaisena asiakkaillemme. Tarjouspyynnön jättäminen ei siis sido ostamaan autoa. Uuden auton kilpailutuksella voit säästää jopa tuhansia euroja. Alennusprosenttiin vaikuttaa muun muassa auton merkki, malli ja lisävarusteet. Jätä yhteystietosi sivun alalaidassa, niin olemme sinuun pikaisesti yhteydessä.